Ja tästä lähtee sitten taas Modern Warfare 2 pelailua Act 2 viimeisellä kentällä, joka tulee olemaan varmasti aika vaikea, koska minä vihaan näitä US Army Rangers -tehtäviä yli kaiken. Kaupunkimaisemissa edelleen, koska ne venäläiset on hyökännyt tänne, niin pitäisi puolustaa. En sano nyt isänmaata, koska olen niin... No. Enpä sanonpa. Athena toimii M4A1 Holographic Sightilla, joka on Red Dot Sightin vähän parempi muoto. Se tosin blokkaa tuota sun näkyvyyttä pikkusen kuvarulta pois, mutta se ei varmasti haittaa, koska se on kumminkin aika tarkka tähtäin. Kakkosen toimii M9-pistooli, joka tässä kentässä varmasti tulee enemmän hyötyä kuin shotguni, koska nopeutta tarvitaan näiden vihollismassojen tuhoamissa. Ja siitä tuli samalla mieleen, että kolmosasena löytyy sitten Grenade Launcher, joka tappaa näitä massoja varmasti enemmän kuin mikään muun ase. Ihan kätevä sekin. Tässä kentässä siis. Tästä strategian puolesta sen verran, että alku on helppo. Kannattaa vaan harventaa noi yläikkunat tuot, koska ne on tärkeämpiä sit, kun sä pääset sisälle tonne. Noi alahommat kuolee varmaan omien johdosta, niin niitä ei jopa kannata välittää. Hyvä, kun se oma menee siinä ihan tolleen vaan, mutta minua ammutaan sitten. Pelaajaa häiritään, niin. Warpeke, oi! Jumalauta, kun tuli lähelle. Ihme, kun ei kuollut. Tuolla on vihu muuten, se kuolee siihen. Kauheita rytkettä, saatana. Koko ajan tulee niskaa kutiin. Okei, mulla on flashbangit. Ois ollut savu, niin ois ollut vähän helpompi. Toi kuolee tonne. Hyvä. Move up. Ku ois niin helppo. Hei, juokse nyt sit yli. Ei. Line of fire. Ai, siellä on tommon saatanan tankki ilman kosu. Au. Älä nyt perhana kuole, kun pääsi just sisään. Tuolla on yksi vihu. Use your grenade launchers. Ai, joku ampuu. Vitsi, kun ei näe yhtään. Punan kuva ruutuu. Ainakin valojuovia siellä näkyy, se ei muuta. No niin, ai. Kuoli. Ja yläkerrassa porukkaa niinku yleensä. Pikkusen muuten FPS-ongelmia nyt, kun päästiin tämmöseen kenttään, missä on helvetistä objekteja ulkopuolella, niin... Ei oikein Wrapsin kanssa tykkää pyörittää peli. No, ei se mitään. Kunhan näen, mihin suunnilleen ammun, niin se riittää mulle. Joo, jääkää kaikki siihen, niin. Koko ryhmä siihen kattelee, että mistä se vihu tulee. Sehän auttaa paljon, niin. Ei voi ampua, kun Sergeant Fallin pää on ees. Blokkaa mun ampumisen. Kentässä on kaksi enemintteliä, ensimmäinen niistä löytyy tästä. Hypätään ruumiin yli tosta, noin, ja sit tossa on piilotettu kulman takaa enemintteli. Kätevässä paikassa, mitä ensimmäisen pelikerralla mä en ihan heti huomannut, mutta kumminkin taisin mennä taaksepäin katsomaan sitten, että mikä oikeasti meininki on. Löysinpä sitten loppujen lopuksi. Nyt on kyllä turhaa russimista mua käynnissä. Mennään rauhassa näitten kasvihuoneiden ohi tästä. Mistä se tuolta menee? Kuoli ilmeisesti. Kuoli. Wow, kun niitä on muuten paljon. Seuraava elementti löytyy semmosesta pikkuhuoneesta, johon päästään kohta. Molemmat näissä on helpoissa paikoissa, eli jos on tullut ongelmia löytää nämä tästä kentästä, niin varmasti nyt sitten löydätte. Siis, ai perkele. Tulee ihan käytännössä toi pistooli, kun pitää vaihtaa nopeasti. Nopeasti asettaa tää M4 panokset kumminkin loppuu suht helposti, niin kannattaa hyödyntää sitä sekundääriasetta. Se ei ole missään vaiheessa turha ase kumminkaan, vaikka sä voisit kyllä nostaa tosta maasta jonkun toisenkin aseen pystyy. Vaikka kuten näitten AK tai RPG, niin nehän toki hyvin sitten harventaa se vihojen porukkaa pois. Ei huono valinta sekään, mutta mulle kelpaa tämmönen vähän yksinkertaisempi lähestymistapa. Tapetaan sitten toi kaveri tuolta oven takaa. Niin ethän siihen nyt kuole, mut siis kun se ovi on auki, niin sit sä kuolet. Hei! Kuole! Joo, heittäis takasin tuon aatti. Eikö se muka vieläkään kuollu?
Olipas kestävä Jannu. Se on aika kestävä kaveri. Pikkuinen hengästystauko. Ei mitään muuta. Perkele. Me vihaan näitä ei yhdysvaltalaisia kuin venäläisiä sotilaat, koska ne blendaa niin hyvin noitten yhdysvaltalaisten uniformujen sekaan. Näyttää suht samalta, niin en tiedä, onko se omu vai ei. Sama on multiplayerissä kyllä, että mä en oikein tykkää semmoista kentistä, jossa on yhdysvaltalaiset ja venäläiset keskenään vastassa. Näyttää niin samalta, vaikea erottaa. Ensimmäisen pelikerran mä luulin, että tuolla on enemmintelli. Ovela piilopaikka, mut eipä ollutkaan. Kato, ei oo sentään noita lentäviä karhuja nyt tällä kertaa pelissä. Vaikka overloadit sieltä jotain höpöttelikin. Toki mä voisin käyttää flasheja ja kaikenlaisia näitä equipmentteja, mitä multa tässä löytyy. Helpottais kummasti pelailua, just muisti. Ei oikein tässä yksin pelissä tuu käytetty niin paljon kuin tässä multiplayerissa, en tiedä mistä se johtuu. Ilmeisesti niin tottunut vaan tähän aseen käyttöön ja vihut kuolee yhdestä kudista, niin mitä väliä silloin. No, tuolla muuten seuraava enemintelli tuli just mieleen. Pitää tappaa aikaan tuon, kunhan se kuoli jo. No, se meni jo tuon. Mennään tosta läpi. Ja sitten tässä pikkuhuoneessa on tuon päällä 30 enemintelli. Enää 15 jäljellä, joten aika lopussa ollaan. Ja yläkertaan sitten katselemaan, onko täällä yhtään mitään hengissä. Se on muuten paljon venäläisiä. Ja tulee entistä enemmän. Tää on tän kentän yksi hankalimmista kohdista ylivoimaisesti, koska noita vihuja tulee kertakaikkiaan paljon. Ja sitten vielä meidän pitää ilmeisesti tuhota jonkinlaisia tankkeja, helikoptereja tuolta pihalta, niin se aiheuttaa tässä kyllä pientä paniikkia. Ei tässä tonne valo. Palotin vain oman, mutta enkä vihu ollenkaan. Entäs Nade, kelpaakohan teille semmonen? Ilmeisesti muutama tippu. Onko lisää? Onhan siinä jotenkin arvasi. Jotenkin arvasi, että eihän sieltä kaikki lähde pois missään nimessä. Noin, nyt se kuoli. Stay down, you motherfucker! Onks täällä enää? Onhan siellä vihu. Mihin ne nyt loppuis? Talo täynnä venäläisiä. Russian people everywhere in this building. Tosiaan kaksi vaan enemintteliä, eikä enempää löydy. Joten ne löytyi tosta alusta, niin ei tarvii enää huolehtia niistäkään. Ups, ammuin sarsilta folian. No se pikkunen mustapää kyllä kestää muutaman tommosen perseisku. Ups, nyt tuli pien moka. Harvin taas tolla, jos saa nyt ladattua se pyssy ja kana. Noin. Joo, no tää on helppo kohtaus kyllä. Pitää tuota vaan näitten Javelin tyypit tuolta pois, ettei pääse meidän ilmapuolesta paljon tuhoamaan. Defend the Crow's Nest. Missä täällä on vihuja oikein? Ei muuten näy missä. Ei näy vihuja. Missä ne on? Food mobiles. Kuolikohan noin? Katsotaan. Ja sieltä tulee vihua vaan selän takaa. No, keskitytään siihen.
Ei tänään kyllä ei onks ollut. Ei. Ilmeisesti kaikki Javelin tyypit kuoli jo, joten niistä ei tarvii enää välittää. Puolustetaan vaan tätä sitten. Noin. Wow, kun sillä